Okei, moropoja Mikke täältä. Tota just kun viime jaksossa vähän juttelin, että tota, tässä on mielettömän hyvät musat tässä pelissä, niin tota, tossa oli pientä, tossa oli pientä esimerkkiä, jos ette vielä ole kuullut. Muutenkin laitoin optionsseista tota musat vähän kovemmalle, koska tässä on, niin kuin mä sanoin, niin mä tykkään näistä musiikeista ihan hiton paljon. Ne sopii tähän niinku tähän muuten niin melankoliseen tunnelmaan ja tähän fiilikseen. Tota joka tapauksessa matka jatkuu täällä meidän uuden tuttavuuden Khanin kanssa täällä tota tunneleissa tosiaan viime jaksossa mä kävin aika lähellä kuolemaa ja tota pääsin kuitenkin tota seuraavalle asemalle ihan turvallisesti perille. Tää on taas jotain hiton outoa menossa, mutta tota sieltä kuitenkin tota paljastui, että siellä ei ollutkaan mitään hirveän kivoja tyyppejä meidän tota Bourboni vastassa, että tota jätkä kuoli ja tota seuraava jätkä tuli mukaan, että tota mulla on taas joku kaveri täällä tota retkelläni, mutta tota tunnelit ei nyt edelleenkään ole mitään hirveän mukavia, että tota täällä on viime jaksossa tavattiin aaveita ja nyt tavataan kaiken maailman yliluonnollisuuksia. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment. Let's move out now. It's not safe here. Tää on kyllä viisas tää kaveri, että tota koita ensin ymmärtää asioita ennen kuin teet omat päätelmäs niistä. Tosi viisas kaveri. Kerrankin pelissä on tämmöstä. Mulla oli äsken, siis muutenkin oli äsken tossa tommonen pieni niinku, ei nyt ihan voi sanoa masentunut fiilis, mutta tota vähän niinku, vähän apaattinen, alakuloinen fiilis. Mutta tota mä ajattelin, että mä teen tässä nyt jotain mukavaa, että koitan vähän saada sen pois mielestä. Niin tota, korkkasin tossa, niinku on tavakseni tullu, niin korkkasin tossa Lidlin musta herukka energiajuoman ja ajattelin, että tota tästä tulee hyvä olo tästä Metro 2033 pelaamisesta. Et tota pelaan tätä. The beasts come again. Pedot tulee taas. Mulla on tota joka tapauksessa mulla on uusi haulikko, niin mut sä oot ihan, oho, väärä nappi. Sä oot tota oikeesti, sä jätkä teurastan näitä. Mun ei tarvi tehdä yhtään mitään. Vaan seison tässä ja oikeesti. Tää on siis niinku, tää on ihan ennäkemätöntä, että jossain FPS-pelissä on näin hyvät nää sun kaverit, että ne niinku oikeesti osaa tehdä jotain. Ei seiso siinä niinku lihakilpänä, että siis mä en oo ampunut tässä ainuttakaan vielä tähän mennessä. Mut tota, joka tapauksessa tässä kun seistään tota toimettomina ja odotellaan, että tota päästä vähän eteenpäin, niin tota mä haluaisin ensinnäkin oikeesti. There's no need to interfere. Mä haluaisin ensinnäkin oikeesti ilmaista oikeesti kiitokseni. Tai semmosen niinku, miten sen sanois? Mä oon tosi otettu siitä, miten niinku, miten tän Metron katsojat on ottanut vastaan tän mun pelailuni tästä. Ahaa, toi jotenkin aukes tosta. Tota, siin taas tota demonstroitiin vähän tota tommosia yliluonnollisuuksia, ties mitä, mutta tota tämmöstä täällä on aina ihan kaikkea ymmärrä. Mutta tota siis mä oon oikeesti tosi otettu siitä, miten tän katsojat on jaksanut niinku kommentoida näitä jaksoja. Musta on tosi siistiä huomata, että tyypit tykkää tästä mun pelailusta. Niinku siitä huolimatta, että mä en naura joka välissä. Että mitä sen selittäis? Musta on tosi siistiä, että ihmiset näkee vaivaa kommentoida. Musta on kiva siis niinku vastailla kommentteihin, lukea niitä ja saada niinku järkevää kommenttia. Ei niinku vaan, että hyvä video. Tai hehe, mä loggasin sun jaksos aikana sisälle Steamiin, olipas hauskaa. Or is there simply nothing else left to believe?
You don't have to answer. Ehkä mä en osaakaan vastata. Mutta tota siis musta on tosi kivaa, että tyypit näkee vaivaa. Vaivaa kommentoida. Muutenkin niinku semmonen... We'll arrive at the cursed station soon. Kirottu asema. The monster's attacks have been unrelenting. Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go. Jotenkin tulee muutenkin semmonen läheisempi fiilis katsojiin. Han led me into cursed station. Tulee noin paljon kommentteja. The name was no accident. Its people were locked in an endless war for survival. Uutta asemaa ja nimestä päätellen ei oo mikään hirveän kiva asema tiedossa. Let's go, lad. The defenders could use some help. No täällä on näköjään tota kuolleita monstereita ihan joka puolella, että tota hirveästi ei oo myöskään iloon jääneitä. Another attack? Yes, they broke through the outer defenses. All the survivors are here. Adado will live to see another day. Where do the monsters come from? As always, from the left tunnel and from the crossing. Didn't you blow up the tunnel as I told you? We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send. You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. We must help. Find the remains of the demo squad. They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many. Eli tota, pitäis vähän tunnelin räjäytellä tota alas, koska monsterit on vähän niinku vallannut tän aseman ja tota niitä tulee jostain maanpinnalta vai mistä teitä tota tuleekaan, et tää on muuten vähän tehottomampi tää mun uus haulikkoni. Ei se mitään, mut tota tosiaan pommiryhmä lähti tota räjäyttää tunneliin, mut niistä ei sit kuulunutkaan sen jälkeen mitään, et voisin vähän niinku olettaa niiden olevan kuolleita. Täällä on tota huomaan mun hengityksestä, et tää pitäis tota kaasumaskia ilmeisesti käyttää. Vähän paha vaan, et onnistuin hajottaa omani. Eli tota siitä ei nyt oo täällä yhtään mitään apua ja Tässä ei oikeesti oo yhtään tehoa tässä haulikossa. Ois pitänyt vaan jättää se vanha ja mennä sen kanssa. Mutta tota, mä en tosiaan muista yhtään. Muistan tän aseman viime pelailustani, mut en muista yhtään, et mihin hittoon tää pitää mennä. Toisaalta mä voin myös seurailla tätä. Seurailla mun kompassini avulla seuraavaa suuntaa. Mut se on jokseenkin vaikeeta, kun täällä on näitä pomppii näitä monstereita joka välissä eteen. Mut tota suunta näyttäis olevan oikee, mikäli tää näyttää suunnan sinne tota mä haluun mennä. Mut tota, taas on hiton vaikee keskittyä, kun näitä pomppii koko ajan mun eteen. No täältä mä ainakin ammuksia löydän. Ei ku hitto. Oho, noin se piti tehdä. Vai pitikö? Jotain siellä nyt räjähti, näyttää lupaavalta. Okei, täällä on tota... Täällä on joka tapauksessa mun kaverini, jonka luo mä voin tota... Lure. Mitä se on tota... Jonka luokse mä voin johdattaa noin... Noin tota... Find the remains. No niin, eli jotain mä sain räjäytettyä. Mut en ilmeisesti kuitenkaan... Sitä mitä oli määrä. Tota, hirveesti sain taas järkevää asiaa mietittyä, jota voisi tässä jaksossa käydä läpi, mut...
Tästä ei nyt näytä taaskaan tulevan mitään, koska nää vie mun koko keskittymiseni nää... nää monsterit, jotka pomppii eteen joka välissä. No, kyllä se siitä tota... Noni, täällä on! Siinä on pommi. Ja pommi olisi asennettava johonkin. Tämä niinku... Pro nosego. Noni. Siitä ammuksia on ilmeisesti vieläkin riittäviä, mut tota, on se hyvä, koska tää on aika pelattava, jos täällä ei olisi ollenkaan ammuksia. Mut tota, tosiaan siis niistä kommenteista mä olin sanomassa sitä, että siis ne tekee mut oikeesti iloisiksi. Et niinku oikeesti tyypit näkee vaivaa kommenttien kirjoittamisen eteen. Et tota, kiitos oikeesti kaikille kommentoineille ja muille niinku, jotka jaksaa tätä kattoa, koska musta on äärimmäisen kiva pelailla tätä ja kertoilla teille, millaiset fiilikset tän pelaamisesta tulee. Ja oikeesti kivaa, jos niinku jaksatte kattoa tätä. Mä oon siitä otettu. Tää on kivaa. Näyttää muuten aika lailla oikealta tunnelilta. Mut tota... Okei. Painostavaa. Ja siinä on taas tommonen teline. Siihen laitan pommin ja juoksen hiton nopeasti karkuun, koska... niin mulle neuvottiin. Siinä oli tota vielä astetta isompi pommi, et... Todennäköisesti tulee astetta isompi räjähdys. Siitä ehdin napata vielä ammukset ja... Ei perhana! Oh shit! Tosi makeeta oikeesti, että tähänkin on niinku lisätty tämmönen, tähän päähenkilön hengitys. I won't be going further with you. I'm still needed here. The tunnels have collapsed. If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour. You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis. Let's move. Tota, ikävä kuulla, että kumppanini jää tänne. Station, so it should be no problem, but the Reds are another story. They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors. At the smithy, look for an acquaintance of mine. Andrew, the blacksmith. Mention my name. He'll give you a hand. Eli tota, siinä kuultiin vähän mitä tuleman pitää. Even in these times, we can't relinquish the things that make us human. Täällä on pieni tota... tämmönen ikään kuin kirkko täällä. Kirkko täällä, mihin sit on jätetty kynttilöitä. Ilmeisesti nää on tota... kuolleiden ihmisten kuvia. Kuolleiden ihmisten kuvia, osa kynttilöistä palaa vielä ja osat kuvat on vielä tallella, mutta tota... siinä on myös ilmeisesti jätetty jotain rahaa noille. Noille tota ilmeisesti jotain onnea tuomaan tai jotain, mutta tota mä en niitä ala siitä poimia, et tota jatka vaan matkaani. That's it. Jatka vaan matkaani eteenpäin. Mikäli mä siitä nyt pääsen alas. Remember, everything depends on you and you alone. Until we meet again. Goodbye, Artyom. Tuo oikeesti tää musiikki tosi hyvän lisän. Armory Station was where most of the weapons in the metro were made. There had been an arms factory located above, but after the nukes fell, many of the workers settled here. I was looking for Andrew the Smith, but he found me first. Uudelle asemalle päästiin, jonka nimi on Armory, eli tota, jonkinlainen asevarasto. Täällä kuulemma tehdään koko metron kaikki aseet, ja tota, ollaan täällä tapaamassa ton Kaanin jotain tuttua, jonka pitäisi taas tota, antaa meille ilmeisesti neuvoa tulevaisuutta ajatellen. Tota, mut oikeesti siis... Mitäs sit tosiaan tapahtuu? Oikeesti siis, kun mä laitoin pelin asetuksista musiikkivolyymiä kovemmalle, niin tää tuo siis niin paljon paremman fiiliksen. Kyllähän se ennenkin se musiikki kuulu, mut niinku nyt oikeesti. Halt! Who goes there? Stand still!
Okay, loosen up. It's a human. Kill the light already. Well, you look human. That's all that counts. Come in, this is a free station. Ei oo niinku mitään bandiitteja tai sotilaita. No tietysti on, mutta ei ainakaan osoita asetta mua kohti. Et ihan niinku ystävällisen näköisiä veikkoja vastassa. Careful, kid. Our free station is under the watchful eye of the Reds. Paranoia is a new game in town, so keep yourself below the radar. You understand? Kuulostit muuten... Just some friendly advice. Kuulostit aika amerikkalaiselta. Mun korvaan ainakin toi aksentti, mutta niin kuin kuultiin, niin täällä on noi fasistit, ei kun punaiset. Punaiset ei oo fasistit, vaan kommunistit on täällä aika lähellä, että pitää vähän pitää matalampaa profiilia. Attention! Document inspection is currently being carried out at the armory. Please stay at your registered residences and assist the law enforcement personnel in their work. Be vigilant, comrades. Come on, quit harassing me. The enemy never sleeps. And who are you? The comedian's boyfriend. Put your hands out. You're under arrest. Jaha. Right, all right. Lay off. I'll come quietly. Oho. Siin vähän niinku jätkä aiheutti ongelmia, mä oon tahtomattani niissä mukana. No, eikö tässä voi muutakaan kuin juosta karkuun, että kommunistit on perässä. Kommunistit on perässä. Tää oli jostain syystä sisällä pientä bugia, mutta ei voi mitään. Tunnelma ratkaisee kaiken koko ajan. Perästä kuuluu laukauksia. Siihen jäi jätkä, ei varmaankaan jätkän tarina päättynyt niin kauhean iloisesti, mut... Ai ai. Okei, putosi jonkun kämppään ja se otti If there is still a god left in our world, that day he was with me. I had been rescued by Hans' friend, Andrew the Blacksmith. He would prove to be my ticket out of the communist station. But the only way goes through a goddamn battlefield, the front line between the Reich and the Reds. You'll need a disguise. Take these overalls, put them over your clothes. The Reds are rounding up the volunteers to storm the Nazi fortifications. They're about to send a train full of new recruits straight into the fire. But you will be riding the train unannounced. Your seat won't be first class, but you don't have to pay the fare with your own blood either. Once the troop train has passed the roadblocks, you're on your own. No niin, eli tossa oli pieni teknisiä vaikeuksia, mutta ei se mitään. Nauhoitan nyt tän loppuosan uusiksi, mutta joka tapauksessa putosin kätevästi tän meidän Kaan kaverin kaverin luokse. Tää on tää mulle valeasun, että pääsen tonne oikein eturintamalle sotii fasisteja vastaan meidän vapaaehtoisten kommunistikaverien kanssa. Ei kun mä menen piiloon sinne niiden vaunuun, että pääsen siitä kätevästi vähän eteenpäin. Ei tarvi todennäköisesti riskeerata omaa nakkaani. Nää taas koittaa ahkerasti kauppailla mulle tavaraa, mutta en mä mitään osta. Mutta ehkä mä voisin muuten mikäli täällä on. Paitsi et täällä ei ole. Tarvis noita ei, mulla on jo. Sais tommosen tähtäimen kanssa. Ei, mutta täällä ei oo noita filttereitä myynnissä. Aika päällä se on se oikeastaan. No, ei voi mitään, lähetä eteenpäin. Lähetä eteenpäin. Kyllä mä oon hyvä tyyppi. Eli mennään tänne huoltokuiluun piiloon ja sit päästään tonne vaunun kyytiin ja lähdetään kattoo mikä meininki täällä on. Oikeastaan semmonen tässä tuli mieleen, että tässä kun puhutaan ihan avoimesti niinku sodasta fasistien ja kommunistien välillä, niin kirjassa sitä nyt ei ihan suoranaisesti ollut mitään niinku ihan täyttä sotaa, että lähdetään niinku ihan taistelemaan. Aina tiettyjä tai pieniä erimielisyyksiä. Kyllä.
aina tietty jotain pieniä erimielisyyksiä ja pieniä kahakoita, mutta ei nyt mitään tämmöstä niinku suoranaista sotaa. Muutenkin niinku... Kyllä mä tajun, että tietenkin täällä metrossa ihmisillä on eri ideologioita. Siinä on muuten tutun näköistä kirjaa taas. Täällä on joka puolella porukoilla aika samankaltainen maku tästä tota kaunokirjallisuudessa. Mutta tota, sen tietty ympärinen tyypeillä on eri ideologiaa ja kaikki ei ole aina samaa mieltä. Mutta vähän käsittämätön niinku ajatus, että täällä metrossa, jos muutenkin on niinku pieni tää ihmiskanta, niin alkaa ihmiset vielä niinku tappaa toiseen ihan vapaaehtoisesti. Että miksei niinku vaan olla kavereita keskenään ja yhdistetä voimia ne noit mutantteja vastaan ja koittaa niinku paremmin selviytyä täällä metrossa, mutta tota, no joo, on se ehkä vähän naivia ajatella tolla, jos miettii mitä mitä täällä meidänkin maailmassa, niin ihan oikeassa maailmassa nykyään tapahtuu. Eikä kaikki sit voi olla kavereita, vaikka niin haluttaiskin, mut silti niinku olis siisti, jos ihmiset niinku yhdessä yhdistäis voimansa noita mutantteja ja örkkejä vastaan, mut ei voi mitään tota. Täällä vaunu kannellaan ja kohta päästään ehkä raiteille ja sit lähetään niinku oikee matkalle kohti noita etulinjoja. Civilians are not permitted to board troop trains without written orders from the commissar. What they really want are sheep who raise down. No ne. Ei mitään ideologiaa, vaan pelkkii tommosia niinku tyhjäpäisiä lampaita, jotka lähtee sinne kuolemaan. Ei siinä mitään. Kyllä nämä ihmisetkin täällä on harvinaisen älykkäitä. Matka jatkuu täällä pikkuhiljaa kohti noita etulinjoja, mut musta tuntuu, että tässä raiteilla matkatessa olisi hyvä päättää tää jakso ja palataan sit ensi jaksossa, kun nähdään millaista toi meininki tuolla taistelutantereella oikeesti on, kun tästä päästään vähän liikkeelle, lastataan tosta vielä vaunu näillä urheilla vapaaehtoisilla sotureilla, joilla on mitä aavistusta, mitä edessäpäin odottaa, mut kyllä mä tiedän, että siellä on julma maailma, ihmiset tappaa toisiaan ja käsittämätöntä meininkiä, mut joka tapauksessa tässä kun tehdään lähtöämme, niin mä toivotan teille näkemiin. Terkkuja vielä Juusolle, joka pelaa Skyrimia punatukkasella kääpiöllä, mutta ei tässä mitään, mä lähden kattoo MLGtä. Toivottavasti tekin siellä taas StarCraftin huiput pelaamassa, mut ensi jaksosta ootaan taas. Moikka moi! Is it also your tradition to lose arms and legs on the battlefield? They were happy to make those sacrifices. Sure. Drunks and fools are happy too. There is a black capsule in my ammo pouch. What is that? An antibiotic? No. It's cyanide, in case the enemy captures you. What? But God forbid suicide. I'd go straight to hell.